Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt mä oon saanut tän neulepuseron tai neuletakkihan tästä tulleen, niin siihen vaiheeseen, että ommellaan tähän etukappaleeseen, missä on tämä nurja silmukka, molemmin puolin tiheä siksakki. Ja sen jälkeen me voidaan leikata tämä auki, niin tästä rupeaa tulee villatakin näköinen enemmän kuin villapaihin. Eiköhän aleta ompelemaan. Ja se ommellaan juurikin sen takia ennen leikkaamista, että se ei veny eri tahtiin sitten, nuo eri puolet. Katsotaanpas minkälainen siksakki me tähän keksittäisiin. Otetaan tuommoinen 4 leveyttä ja olisikohan tuo tikin pituus 2 semmoinen sopiva. Sehän nähdään kun aletaan kokeilemaan. Katsotaanpas. Kyllä, tämä näyttää juuri sopivalta. Tuon levystä siksakkia ja pituusta. Ja tarkoitushan nyt on, että tämä siksakki osuu jokaiseen neulesilmukkaan tässä, tai joka kerroksella neulesilmukkaan, jotta se ei sitten purkaannu tämä neule. Oli nopsa neulua tämä nallelanka paita osa. Tässä ei mennyt varmaan kuin pari viikkoa. Ja on ollut semmoisiakin päiviä, että en ole neulonut ollenkaan, niin kuin nyt 2 viimeistä päivää. Tässä kuvion kohdalla mä oon neulonut niin, että joka toinen kierros tässä nurjalla silmukalla on vaalea lanka ja joka toinen vihreä. Että varmasti tulee molemmat sitten tässä siksakilla ommeltua. Ihan tänne puikkoihin asti ommeltua. Ties me tämä kohta nyt sitten selvitetään. Meillä on muutama tuohon ikään kuin paikallaan ollen. Ja sitten käännetään pusero ja hurruutellaan takaisinpäin. Ja nyt näiden ompeleiden väliin on hyvä jättää tuommoinen sentin verran, puoli senttiä, 7 milliä, mitä tämä painijalan leveys onkaan, niin väliä, että on tilaa sitten leikata. Ettei tarvitse pelätä, että leikkaa noita siksakkeja rikki. Koko ajan levitän tätä näin sivusuunnassa, jotta se ei veny niin paljon näin päin pituussuunnassa. Kun se tahtoo aina tämä ommel vähän sitä venyttää väärää suuntaan. Ja nythän meidän pitäisi sitten vaan uskaltaa leikata se auki. Otetaan nämä silmukat nyt takaisin, mitä puotin tuosta puikolta 3 silmukkaa molemmilta puikoilta, että sain ommeltua tuon yläreunaan asti. Niin poimitaan nämä nyt heti miten täältä talteen. Sitten otetaan pusero suoraksi pöydälle. Ja nyt nähdään, että ei ole venyttänyt hirveän paljon tuo ommel neuletta. Ei venynyt ommeltaessa. Ja aika selkeästi nyt näkyy tuo nurjasilmukka tuossa, mistä lähdetään leikkaamaan. Tässä hommassa kannattaa olla sitten terävät sakset, ettei tarvitse jykerrellä. Täältä lähdetään leikkaamaan vaan tätä auki näiden siksakkien välistä. Tämä nurjasilmukka on täällä. Se mitä myöten leikataan. Tietenkin jos voinut ommella vaalealla langalla tämän, niin näkisi vähän paremmin nuo siksakit, mutta kyllä ne tuosta juuri erottuu.
näinkö me tehdään villatakki, tämmöinen kuvioneuletakki, niin tämä on paljon helpompi pitää tämä kuvio sitten niin kuin kohikkain, jos tehdään sillain etukappaleet erikseen, niin se tahtoo se kuvioneule kohta olla aina vähän erilaista käsialaa, kun eri päivänä neulon on. Toisinaan tulee vähän tiukempaa, toisinaan vähän löysempää. Niistä voi tulla pikkusen erinäköiset, mutta näin me saadaan niistä samannäköiset. Tuo silmukka meni nyt tuolle puolelle. Ja nythän me aletaan sitten poimimaan täältä silmukoita oikein pitkille puikoille. Saisi melkein olla puolinumeroa pienemmät paksuudelta nuo puikot. Nämä taitaa kaikki olla lyhkäisiä. On täällä yhdet pitkät. Hyvä. Joo. Ne oli 3,5 puikot. Nuo millä neuloin, niin mä otan nyt 3 puikot sitten. Kyllä. Otanpas nämä paksummat puikot nyt sitten pois. Nämä oli 3,5 puikot ja nämä on 3 puikot. Saadaan vähän tiukempi sitten siitä nappilistasta neulottua. Se saa olla asteen verran tiukempaa neuletta. Ja nyt me aletaan poimimaan näitä silmukoita täältä ja lähdetäänpäs kahtelemaan silmukoita. Tässä saakin olla tarkkana. Ensimmäinen ehyt silmukka, mikä löydetään, niin ruvetaan täältä poimimaan. Ensimmäinen ehyt silmukka rivi, niinkö se pitäisi sanoa. Nyt kun muistelen sitä koulun 7. luokan käsityötuntia, kun neulottiin sitä neulepuserua, siihen oli varmaan varattu se 6 kuukautta, kun se kevätlukukausi, kun sille oli varattu aikaa. Niin varmasti, oli se syyslukukausi. No, lukukausi kuitenkin. Puoli kouluvuotta oli varattu aikaa sille neulepuseron neulomiselle ja kyllähän sitä neulottiin ahkeraa. Ja sitten jos sattui sellainen virhe, että se oli sillä monen kierroksen päässä, niin se opettaja otti ja purki ja korjasi sen aina. Sen aikaa sai vähän niin kuin vaan rupatella toisten kanssa, kun se opettaja korjasi sitä neuletta. Pitikö silloin lukia sitä? Meidän opettaja luki meille 5 kirjoja ääneen siellä luokan eessä. Sehän oli niin kuin äänikirjaa olisi kuunnellut silloin. Niin. Muistatte, silloin kun se opettaja korjasi niin kuin vaikka minun neuletta, niin pitikö minun se aika lukia ääneen sitten toisille? Niin se varmaan meni. Niin sinne ei turhan päite sitten menty sitä opettajalla korjuuttamaan sitä työtä. Ettei aivan hupia ollut sekään aika. Se kerkesi lukia meille siinä 1 lukukauden aikana aika monta kirjaa. Pitäisiköhän tässäkin kuunnella äänikirjaa? Olisiko tämä vähän joutuisammin menisi tämä homma? Mä oon huomannut ainakin, että siivotessa, kun kuuntelee jotakin videoita tai äänikirjoja tai ohjelmia, niin aika kuluu paljon joutuisammin. Ja tuolla puutarhahommissa mä käytän myös paljon sitä, kun rikkaruohoja pitää nyhtää. Siitä tulee oikein mukavaa hommaa, kun kuuntelee samalla äänikirjaa. On tämä vähän haastavaa, tämä silmukoiden poimiminen, kun ne on niin pieniä nyt nämä nallelangan silmukat. Kyllä tämä tästä sujuu ihan kohtalaisen hyvin. Ainakaan vielä ei näytä, että olisi puhunut yhtään silmukkaa. Hyvin on siksakki onnistunut. Joo, ja sitten 9. luokalla, kun käytiin, oli käsityötunteja, se oli silloin se valinnainen aine, niin oliko niitä 3 tuntia peräkkäin. Se oli vähän niin kuin semmoinen lepohetki päivässä, jos tiesit, on käsityöpäivä. Ei ollut montaa teoriatuntia päivässä. Niin sitten käytiin usein tuolla kangaskaupoissa sitten 9. luokalla hakemassa kankaita tai lankoja, mitä kukakin teki. Aina kun tultiin siltä kaupoilta, niin piti puhaltaa opettajan nenän ees. Se tarkasti, ettei vaan oltu käyty tupakalla.
Minähän en tupakoinut nuorenakaan. Minulle se ei aiheuttanut ongelmaa, mutta muutamat tytöt söi aika paljon mynttoneita. Toinen valinnaisaine oli sitten kotitalous ja sekin oli sellainen 3 tunnin periodeissa. Niin oliko se yhdellä välitunnilla se 3 tuntia mentiin. Se oli myös mukava semmoinen puolikas päivä. Oli aamuta iltapäivästä, niin puolipäivää sai olla kotitaloustunnilla. Toki siellä touhuttiin ja tehtiin koko ajan, että eihän se nyt istuskeltu pelkästään, mutta ne teoriatunnit oli minulle vähän semmoisia ikävämpiä. Paitsi historian tunti. Niistä mä tykkäsin. Eihän olisi millään arvannut. Lähinkö minä nyt eri? Varmaankin meinasin lähteä väärään silmukkaan nostelemaan. Mikähän silmukka tuo kuuluu? Joo, nyt ollaan jo kohta puolesaan välissä tässä hankalinta osoittaa. Mustasta langasta en kyllä rupiaisi tekemään tämmöistä villatakkia. Olisi kamala poimia niitä mustia silmukoita. Tai sitten pitäisi olla vähän parempi valaistus. Tänäänkin näyttää tulevan tuommoinen ihana aurinkoinen päivä. 9 astetta oli kyllä jo pakkasta. Pakkanen on tullut. Ne muuten kuivassa ne pyykit tuolla ulkona. Ne oli sen 2 vuorokautta, mutta niistä tuli ihan kuivia. Toki sitten vielä levitin tuohon sisälle ne narulle 9 yöksi, mutta ihan vaan sen takia, että jos olivat kylmää saanut ja sillä kostunut. Mutta ihan ne oli kaappikuivia. Taas lintulauvallakin ollut elämää. Siellä on ollut oravaa ja närhiä ja pikkulintuja ja kaiken näköistä vipinää. Mulla taisi kyllä olla vielä vähän kahvia. Minäpä otan kupillisen. Ja vielä löytyi banaanikakkuakin. Osan laitoin kyllä pakkaseen. Ja tuo todella on parempaa nyt tuo banaanikakku, kun silloin heti lämpimänä. Jotenkin on maut on tasoittanut mausteiden maut ja kaikki. Tosi herkullista. Enemmän makua, mitä silloin ihan tuoreen. Noin, nyt olisi kaikki silmät poimittu. Sitten meidän pitäisi alkaa neulomaan. Tänne nurjalle puolelle nyt jää tämmöinen pieni sauma, mutta sehän ei liene ketään haittaa. Toiselle puolelle jäi pikkusen isompi. Otinko mä kauempaa silmua tuon toiseen? No hei. Tulin tänne makuuhuoneeseen vähän neulon. Täällä on parempi valaistus. Tätä nappilistaa teen tässä ja ohjeessa oli, että olisi pitänyt joka 5. silmukka kaventaa. Yhden ohjeen löysin tuolta Novita-sivulta. Niin. Mutta minä nyt olen ottanut joka ikisen silmukan ja neulonut, niin katsotaan nyt, että tuleeko tästä kamalan pitkä tästä nappilistasta, mutta mun mielestä se ei haittaa, jos on siitä eestä vähän pitempi villatakki. Parempi, että se on vähän pitkä se nappilista, kuin että se kiristää se nappilista. Ainakin minun mielestä. Mutta kohta nähdään sitten, että minkä näköinen tästä tulee. Nyt kun tuli pakkasta, niin käytiin pesemässä tuo autokin.
Se oli jo aika surkian näköinen. Niin monta semmoista kurakelipäivää ja sitten kun meillä kauppamatkatkin on aika pitkiä, niin se sotkeentuu aika nopsaan tuo meidän auto. Mutta nyt se on puhdas ja muistettiin ostaa sorraa tuohon pihalle. Tuommoista puutarhamursketta. Mitä se oli? Ajattelin siinä, kun levittelin tuohon pihalle sitä, että sehän olisi aivan mainioita noihin kukkapurkkien salaojitukseen. Mä taidankin tehdä semmosia noille sisäkukille semmoiset salaojitukset tuosta. Se oli semmoista kevyyttä. Ajattelin, että jos ostais niitä nailonisia nilkkasukkia oikein ohkaisia ja siihen panisi aina niinku sen kourallisen mursketta ja solmis kiinni, niin se murske ei sekoitu siihen kukkapurkin multaan. Mä luulen, että se voisi toimia oikein hyvin. Mulla on vähän aikeessa, että mä maaliskuussa vaihan mullat noihin kukkiin. Osa mun kukista on kasvanut niin isoksi, että tarvii ostaa isommat purkit ja laittaa vähän isompaan purkkiin kasvamaan. Vaihdaa sitten kaikille varmaan mullat. Nykysuositus on, että ne voi vaihtaa milloin vaan kukkamullat, mutta minä menen sen ikivanahan ohjeen mukaan, että maaliskuussa vaihdetaan kukkamullat. Tavallaan sitten, kun maaliskuussahan ne kasvit lähtee kasvamaan, kun luonnonvalo lisääntyy, niin siihen sitten vaihan ne mullat. Ja sille appelsiinipuulle, mikä nyt on jo metrin korkunen, niin siitä ajattelin, että katkaisen varmaan sen vinnoon lähteneen latvan pois, jotta siitä tulee vähän puumaisempi. Ja ostan sille semmoisen ison saviruukun, koska se tykkää olla saviruukussa. Ja se saviruukku on tosi hyvä sitten, kun tuonne kasvihuoneelle vie, jos sen hautaa sinne multaan vielä. En tiedä hautaanko, se riippuu sitten sitä ruukun koosta, että onko se sitten vain ruukussa. Nokkakärryillä ajattelin sitten, että voin kuljettaa sitä ees ja takaisin. Saa nähdä, kuin isoksi saisi se appelsiinipuun kasvamaan. Olisi se hieno, jos se kasvaisi tosi isoksi. En ole ennen sanonut noinkaan isoksi, mitä tuo nyt on. Enkä minä itse asiassa ole edes varma, että onko se mandariini, appelsiini vai sitruuna. Mä luulen, että se on appelsiini, koska jos niitä lehtiä, se on pudottanut pari lehtiä nyt talven aikana, niin totta kai minä olen hypistellyt niitä, kun niissä on niin ihana se aroomi, tuoksu, niin olen hypistellyt niitä, niin kyllä mä luulen, että se appelsiini olisi. Sehän se leviää sitten, kun se tekee hedelmiä. Jos saisi sen tekemään hedelmiä, en mä usko, että se meidän ilma-alassa tekee. Talvethan se on sisällä, mutta kesät se on ollut tuolla kasvihuoneella ja tykännyt sillä olla oikein paljon. Niin tuossa, kun mä ompelin nämä siksakilla nämä reunat, niin huomasin sitten, kun rupesin poimia silimukoita, että no eipä se yksi siksakki ommelle riittänyt siihen. Niin jos teillä on ompelukoneessa tämmöinen siksakki, mä otan tuohon kuvaan, niin jos teillä on tämmöinen siksakki, missä on niitä pistoja enemmän, niin suosittelen kyllä ompeleen sillä ja tosi tihiällä, että ei sitten lähde purkaantumaan. Minä höyrytin vähän tuota reunaa ja ompelin sitten vielä uudemman kerran, kun minä ajattelin, että kyllähän se rupeaa harmittaa sitten 5-6 vuoden päästä, kun yhtäkkiä rupeaa nappilista irtuamaan. Purkaantuu tuosta nappilistan vierestä, niin minä ompelin se ihan kunnolla ja nyt sitten neulon tämän nappilistan tähän. Ja jos tästä nappilistasta nyt liian pitkä tulee, niin voihan sinne vaikka ohuen kuminauhan laittaa siihen reunaan, että se pitää sen kasassa. Mulla on semmoista mustaa ohutta kuminauhaa. Sitä löytyy ihan osuuskaupan sieltä, missä on lankoja, ompelulankoja ja muuta, niin semmoista, tai halpahallista, tai mistä nyt kukakin käy, niin Prismassakin varmasti on. Niin semmoista oikein ohutta kuminauhaa, niin minä sitten sitä laitan pariin kertaan tuohon etureunaan, jos se tuntuu, että se roikkuu liiaksi. Mutta en minä enää purkaa vihti ruveta, minä olen saanut tämän muutaman kierroksen tähän tehtyä näin nätisti. Ja
sain poimittua nuo silimukakki niin, että tuli ihan suora tuosta reunasta. Kuvion kohdalla se vähän vaihtelee tuo reuna silimukka sitten, kun niin, tässä on kavennuksia tässä kuvion kohdalla ja tänne on yksi silimukka mennä karata. Kun tein noita kavennuksia, niin onko se ottaa huomioon sitä, että olisi tuossa eessä pitänyt olla niin, ainakin se 6 silimukkaa, mihin kohtaa ei olisi tullut kavennusta, että olisi siirtänyt siitä, mihin tämä lista tulee, niin siitä kohtaa ne kavennukset kokonaan sivuun, mutta jos tästä nyt itselleni vaikka ohjeen laadin, niin kuin olen ajatellut, koska nallelangasta jatkossa tuun kyllä neulomaan puseroita tai villatakkeja, niin laadin itselle semmoiset hyvät ohjeet tästä, niin siihen laitan kyllä, että pitää muistaa kuvion kohdalla sitten, että ei tee kavennuksia tässä eessä. Niin sitten ei tule tuommoista ongelmaa niin kuin nyt. Mutta mä luulen, että kukaan muu sitä ei näkö minä. Muut ei katso niin tarkalla silmällä kuin teki. Niinhän se on yleensä kaiken suhteen. Sama minkä ala ammattilainen on, niin se oma työjälki on se, mitä kahtoo hirveän tarkkaan. Mutta sitten jos joku toinen on tehnyt sen vaikka samankin asian, niin ei sitä niin tarkkaan tule katsottua. Paitsi kun mä oon ompelija ensimmäiseltä ammatilta, niin kyllä mä linnanjuhlissa kahton niitä pukuja sillä silmällä, että onko siellä osattu ommella saumat satiinikankaissa ja muuten, että ei kierrä tai ei kiristä tai ole venynyt se kangasta. Semmoisia minä kyllä vähän seuraan. Joskus aina näkee, että ei ole niin huolella ommeltu. Tästä tulee kyllä mukavan värinen tästä takista. Mä tykkään näistä väreistä ihan hirveästi. Mä huomasin yhtäkkiä, että mulla ei ole yhtään viheriä vaatetta. Ei mulla ollut varmaan yhtään ainut. Ja viheriä oli vielä muutama vuosi sitten ihan mun lempiväri. Mulla oli tosi paljon vihreitä vaatteita ja nyt mulla ei enää. Mulla on vaan mustia ja punaisia. Punainen on oikeastaan ainut väri, mitä mulla tuolla. Ja sitten mustapohjaisia tommosia kukkapaitoja. Mutta viheriä ei ole ollut. Minä ajattelin, että nyt minä teen itselleni viheriä. Oranssi on toinen, mitä kans olisi kiva kokeilla. On mulla yksi oranssi ostettu neulettu. Ja semmoista ajattelin, kun mulla on tuolla vaatekaapissa aika paljon vaatteita, jota ei tule piettyä. Ja niitä pitäisi ruveta pikkasen tuunaamaan, niin sitten niitä varmasti tulisi paremmin pidettyä. Justiin mulla on se yksi neulepaita, niin sitä voisi vähän sitä oranssia neulepaitaa tuunata. Minun Anni mummu se tuunasi aina vaatteita. Siihen aikaan sitä ei sanottu tuunaukseksi. Olikohan sillä edes mitään nimiä siihen aikaan? Hänellä oli tapana, että jos oli semmoinen yksivärinen, vaikka kollegepuseerokin, niin hän ompeli siihen jonkun kukkasen siihen rintaan, merkkasi. Tai virkkas pitsiä hiansuihin ja kaulukseen, että hän ei tykännyt, että vaate on semmoinen yksinkertaisen näköinen. Hän koristeli kaikki vaatteensa. Ja ompeli ihan käsin mekkoja itselle ja kaikkia, että siellä Helsingissä ompelijana ollessaan, niin hän oli ommellut ihan käsin vaatteita. Oli tosi taitava ompelemaan. Mutta neuletöitä hän ei sillain mun mielestä tehnyt villasukkia, lapasia, pipoja. Ihan vanhoilla päivillä jonkun kaulahuivin teki tai jotakin tossuja, mutta ei niin kuin sillain paitoja neulonut tällainen. Hän oli enemmän ompeluihminen. Itselleni hän nyt molemmat käy kyllä, että ompelen ja neulon ja virkkaankin jonkun verran. Seuraavaksi ajattelinkin, että tästä varmaan jää tätä vihreää lankaa ja tätä pellavaa väristäkin, niin voisin tehdä itselle semmoisen toisen pipon, mikä mulla on se punainen semmoinen, siinä on niitä isoäidin neliöitä, semmoinen raitainen, muuten raitainen pipo, niin samalla tyylillä voisin tehdä vihreän pipon. Nallelangasta en tiedä itselle sukkia, meillä on niin kylmät lattiat, että pitää tehdä 7 veljeksestä, että tarkenee. Tämä nallelanka on kyllä tosi miellyttävä neuloa. Ja sitten mulla on, niin kuin näitte, niin mulla on todella paljon puikkoja. Niitä on kertynyt.
Niin tämmöisiä koivusia, eli nämä on puusta tehty tämä puikko-osa. Musta tämä. Tämä on vähän ohuempi tämä siima, mitä se kirkas siima niissä alumiinipuikoissa. Näistä puikoista mä oon kyllä kans tykännyt ihan mahdottoman paljon. Kyllä minä nyt toisillakin puikoilla neuloo aina, kun jos tarve on ja näissä ei kokoja löydy. Sitten neulo, mutta nämä on ehkä mun lempipuikot tällä hetkellä. Näistä minä tykkään. Nämä sopii minun käsiin hyvin. Neulekoneettakin minä joskus olen ajatellut aina, että olisi ihan kivaa, mutta mä en sitten oikein tiedä sitä neulekonetta, että no tietenkin sillä voisi puuvillaneuleita kesäksikin neulua. Kaikenlaisia pitsipaitoja voisi olla ihan kivaa, mutta nyt kun on tämä hidas muotia, niin pitäisikö ne ruveta itse tekemään vaatteetkin. Toki eihän minä lankaa ole keherännyt. Minä olen vähän pettynyt noihin, mitä nyt marketeissa myydään noita vaatteita. Aina välillä olen ostanut niitä niin kuin sillä, että kun on nätti kuosi kangas siinä vaatteessa, niin on sitten ostanut. Sitten se on yleensä pettymys, kun sitä pari kertaa pessee, niin siitä tulee semmoinen nuhujusen nyppysen näköinen sitä kankaasta, kun se on semmoista hyvin edullista. Mä oon vähän tehnyt semmoisen periaatepäätöksen nyt, että minä en osta niitä enää. Että kesäksi ajattelin ihan virkata itselleni paitoja. Voihan niitä neuluakin puuvilla, totta kai. Jotain pitsineulejuttua voisi tehdä. Housut ei nyt niin olekaan pettymys ollut ostanut noita housuja marketista kanssa, mutta puserot on. Ehkä sekin puseroja joutuu pesemään enemmän. Menee niin äkkiä semmoiseksi kurjan näköiseksi. Sitten harmittaa, kun se vaate ei muuten ole niin rikki eikä kulunutkaan oikeastaan. Niin sitten tulee vaan semmoinen ikävän näköinen, niin ei viiti pitää sitten enää. Enkä usko, että perlaana korjaa tilannetta. Se pyykinpesuaine, millä pitäisi väri pallautua. Jos minä puuvillastakin neulo itselle virkkaan neulon paitoja, niin sitten jos vähän värit menee huonoksi, niin nehän voi sitten värjätä kyllä uudelleenkin. Just jos valakiaa tekee ja se vähän värjääntyy sitten jostakin. Sehän ei ole ongelma ollenkaan värjätä se uudelleen. Puuvillaa en ole luonnonväreillä yrittänyt värjätä. Se voi olla aika haastavaa. Pitäisi olla niitä kaikkia puretusaineita ja muuta, mutta villa, tämä 7 veljestä ja varmaan nallelankakin, niin värjääntyy kyllä ihan puutarhakasveillakin. Mikähän se oli se yksi? Tuo keltaisen miekkalilja juuri, niin siitä tulee semmoinen vaaleanpunertava väri. Ja oli niitä jotakin muutakin, keltaistakin minä osaan. Ensi kesänä harjoitetaan enemmänkin tuota värjäystä tuolla ohjeessa oli, että 3-4 senttiä tätä nappilistaa. Siellä novitaan ohjeessa, mutta mehän voidaan tietenkin itse päättää, että minkä levyisesti me tehdään. Kyllä mä ainakin sen 4 senttiä teen, jos ei 5. Joo, ja kun mulla noita lankoja oli noin paljon, niin ei voi nyt ostaa nallelankaa ja aloittaa saman tien tekemään uutta neuletta. Hirveästi tekisi mieli itselle tehdä semmoinen palmikkoneulepaita, valkoinen. Mutta ehkä se tulee sitten vasta seuraavana vuonna, kun lupasin tulle miehelle kutoa se seuraavaksi sen paijan. Paitsi että eihän sitä tiedä, jos mä 7 veljeksestä teen miehelle paijan, niin nehän nuo lankalaatikot tyhjineen alta aika yksikö. Jos sitten vaikka keväämällä. Tässä oikeastaan tämä tammikuusta maaliskuuhun on semmoista aikaa, että ehtii neulua. En minä sitten kesällä ehtiä. Enkä oikein syksylläkään. Sitä on sitä säilymistä sinne lokakuulle asti. Ja sittenhän sitä pitää ruveta jo joulua valmistelemaan. Se on tämä tammi-helmi-maaliskuu on tämmöistä neuleaikaa. Neulumisaikaa.
Onko teille joku tietty aika vuodesta, että teette tiettyjä asioita? Vai teettekö te ympäri vuoden? Tulee niin nättiä. Maitoauto, sillä kävi taas naapurin navetalla. Joko se on autoaika? Ei ollut kuin joku rekka-auto. Sorarekka. Sinne rakennetaan taas tietenkin jotakin. On ihana, kun on illat on ruvennut valostumaan. Mitä se kello rupeaa olleen 4 ja vieläkään ei ole pimiä. Aivan ihanaa. Aivan ihanaa. Ja sittenhän se maaliskuussa taas muuttuukin huhtikuussa, kun kelloja käännetään, niin yhtäkkiä onkin valoisat illat. Kovaa kyytiä. Ne oli nuo paprikan taimet lähtenyt ja tommaatit. Paprikasiemenet ja tommaatisiemenet oli lähtenyt jo itäämään. Tuossa kahtelin niitä, niin mä otin vähän kuvaa teillekin. En olisi arvannut, että ne nui äkkiä lähtee ihan muutamassa päivässä. Niissähän oli jo ensimmäinen juuri niin kuin aika monessa. Se Black Elephant ei ollut lähtenyt, mistä mä oon vähän surullinen. Mutta ehkä mä voin tilata sitä siementä sitten jostain puutarhamyymälästä, niin jos saisi tuoreempaa siementä. Mä luulen, että se oli vähän liian vanha, kun oliko se 20 tai jotain. Se ei ollut lähtenyt, mutta odotellaan nyt jossakin sieltä intoutus lähtemään. Sitten odotellaan, että milloin niihin tulee ne sirkkalehet. Ruvetaan istuttelleen potteihin niitä. Ensin ihan pieni ja sitten vähän isompaa ja aina isompaa ja sillä lailla. Siitä se kevät sitten alkaa. Kahtoin noita chilin siemeniä tuolla kaupassa, mutta ei ollut laitettu siihen pussin kylkeen, että onko se miten väkevää chiliä, niin en minä semmoista osta. Sitten se on jotakin aivan kamalan väkevää ja ei niitä meillä tule syötyä semmoisia hirmun väkeviä. Meillä pitää olla semmoisia sopivan väkeviä. Joo, siinä ei ollut siinä pussissa ollenkaan, että miten väkevää, niin en minä sitten ottanut semmoista chiliä. Mutta minäpä taidan jäähän nyt tänne neulomaan ja toivottelen teille taas oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitos siitä, että katsoit taas videon. Muista peukuttaa ja kommentoida ja tilaa kanava, jos siltä tuntuu. Me nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Hei hei!